Voimisteluosasto eteen, mars! Vasen, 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 kaksi, kolme. Vasen, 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 kaksi, kolme. Voimisteluosasto, seis! Käännös vasempaan päin. Ojennus. Katse eteen päin. Lepo. Asento. Vaakaan. Vie. Alokas voi valiin. Miksi menitte sivuvaakaan? Komensin vaakaan. Lepo. Kulmanojaan. Vie. Lepo. Liikkuvat taakse. Tarkistan spagaatit. Olokas kirmes. Miksi teidän spagaatinne näyttää tältä? Herra valmentaja, jalat on vähän jumissa. Ei mutinoita. Ensi kerran spagaatit on mentävä pohjaan. Kyllä herra. Asento. Käsin seisontaan. Vie! Käännös oikeaan päin. Osasto eteen. Mars. Vasen. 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 Kaksi. Kolme. Vasen. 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 Kaksi. Kolme.